No moi! Mä olen Vildeem, musta on tullut kirurgi. Elikkä me pelataan tänään Surgeon Simulator 2013 nimistä peliä. Tästä tulee hauskaa. Toivottavasti mä en tapaa ketään. Noni, mennäs. Mä laitan tuota musiikki volyymiin vähän pienemmälle, se on aika suurella. Mitäs muita kontrolleja täällä on? No ei mitään mielenkiintoista. Mitäs täältä muuten löytyy? Kontrollit. Oikea hiiren nappi tekee näin. Mä voin sen tunnustaa, että mä oon pelannut sitä alkuperäistä demoa jonkun verran. Mikä nappi koskee mun välilyönti? Apua, mun näppis on paska, mä en saa kaikkia. Mä saan vaan 4 kerralla. No, toivotaan, että se riittää. Mitäs mä painan tota nappia? Apua. Kontrollit. Hei, Deep Dungeons of Doom. Todellakin pelataan tuota. Mitäs me saadaan se? Tää vaatii vähän harjoittelua. Sitä varten tää varmaan onkin. Että... Noni. Sitten ja... Noin ja... Se ei tule todellakaan menemään oikein päin tuonne, mutta katsotaan, jos se kelpaisi. Miten hitossa tää on tarkoitus saada tuon? Silloin kun mä olin lapsi, niin kaikki pelit oli tämmösillä. Kuinkas moni teistä muistaa vielä tämmösiä korppuja? Apua! Mun kello hajos! Voi paska! No en mekin ole tommosista korpuista. No ei mennyt pelata Deep Dungeons of Doomia. Mitäs muuta täällä on? Liimaa. Radio. Jos me painetaan jotain radion nappia, niin mitä tapahtuu? Soittaakohan toi... Apua. Vähän syvemmälle. Otetaan vaan yksi sormi käyttöön. Kyllä mä nyt mielestäni jo painan sitä. Ei sitten. Mitäs me soitetaan 911? Niin pitää varmaan ensin ottaa toi... Hei! Paskapuhelin! Ei saa luuria irti. Just. Pystytään kuin kirjoittaa jotain. Ehkä. Tätä pitää harjoitella. Noin. Joo. Hyvin menee. Joo. Tuo oo. Siinä lukee nyt moi. Kattokaa niin. Oikein hieno. Eikö mua hyvä käsiala? Tämän takia kaikilla lääkäreillä on näin hyvä käsiala, kun ne on näin hyviä harjoittelemaan niin kuin mäkin. Tosta voi vähän ottaa aamukahviin muutaman pilleriä. Mulla on näitä samoja alleviivaustusseja, noita tommosia pinkkejä. Joo, kai meidän pitää sitten... Mä oon saanut jonkun achievementin jo. En tiedä minkä. Mennään tekemään sydänsiirto Bobille. Okei, Bob on vähän kehittynyt siitä alkuperäistä demosta. Sillä on tommonen... Ehkä meidän kannata ottaa tuota kaasunaamaria pois, tai mikä onko. Nosta kättä. Ai mä sain mun kellon takasi. Hyvä juttu. Noin. Mistä tää nosti kättä? Mä muistan, että se... Okei. Eli meidän pitää sydän ottaa irti. Mitäs meillä on täällä välineinä? Mä muistan, että demossa toi oli ainakin hyvä. Ei. No, me saatiin saha. Otetaan saha. Apua, mun limsapullot tippu. Otetaan sahaa vähän tarkemmin kiinni. Oi, apua. Pop,
menettää verta. Nostas kättä vähän noin. Toi on hyvä asento. Ja nyt sahataan. Hei, sahas nyt. Apua! Ei Pop! Älä vuoda! Ei! Tää ei ole nyt ollenkaan hyvä työkalu. Annetaan Popille ruiske. Kyllä. Mites me otettais tuosta kiinni? Otetaan, no en mä tuota kuppia tarvitse. Mene pois kuppi. Joo, pitäis ehkä ottaa kiinnikin siitä. Miksi nää on tommosessa alusastiassa noin? No ei toi mikään alusastia, kun tommonen oksennuskippo. Ei. Ei. No niin. Pop. Ei mitään hätää. Ei mitään hätää. Isketään suoraan sydämeen se. Miten mä annan sen? En mä osannut. Otetaas toi luusaha. Tai mikä tää on? Sirkkeli. Hei, täällä on jotain tämmösiä vihreitä valoja. Mua hirveesti tekis mieli painaa noita. Tai mikä toi on? Punainen nappi. Mä en saa kättä ylemmäksi. Ei. Off-nappi, kyllä. Pop. Ei! Miks mä en saa tehdä mitään hauskaa? Käännetään kättä vähän. No, no, ei. Noni! Ei, mä olin ihan varma, että mä ei onnistu. Mitä kuuluu, Pop? Hyvinks menee? Miksi ei mua mitään hoitsuja auttamassa? No niin. Nyt pitää vähän harkita, miten tätä asiaa lähestyisi. Näin. Ei oikein suju. No. Ei tää sahaa mitään. Noni, noni, noni. Oi. Ui. Ei suju. Apua. Ei, älä saha omaa kättäsi. Tää ei nyt oo mikään paras, sua oma pikkusormi siinä sahassa kiinni. Kattokaa nyt. Se on mun sormessa. Ei! Hyvin, miksei mulla ois muuten mitään hanskoja kädessä? Hyvin terveellistä kyllä. Varmasti hygienistä. No niin. Nyt on parempi ote. Vähän kallistetaan kättä. Noin ja... Sahaa. Irti vaan. Vähän menee keuhkoihinkin, mutta apua. Ei, älä tipu! Ei. Ihan rauhassa. Ota saha. Noin, hyvä saha. Ei. Nyt ei mene hyvin. Onko meidän juttu jo irti? Ei. Nyt on vasaroinnin aika. Kun on hätä, niin apu on lähellä. Kop. Nostetaan. Kop. No niin. Luut pois sieltä. Apua. Pop menettää verta kovaa vauhtia. Tuosta tuo. Lähde irti. Lähde irti, minä sanon. I tell you. Noin, hyvä. Yes. Nyt, nopeasti. Toi pois. Ei me tuommoista tarvita. Keuhko. Pois. Ei tullu. Apua. Mua huolestuttaa Popin tilanne kyllä nyt. Eikä meidän pidä leikata keuhkoja irti tässä versiossa. Miksei meidän pidä? Nyt me heitettiin tuo paska juttu tuohon eteen. Ei, lääkärit ei koskaan panikoi. Me leikataan keuhkoputki irti.
asento ei ole mikään maailman paras. Tökitään vähän sydäntä sillä, että se siihen enää mitään tarvi, koska... Ei, ei, ei! Ei! Pop! Älä vuoda! Ei! Tää ei nyt suju ollenkaan hyvin. Mä en saa sydäntä irti, mä en saa keuhkoa irti. Musta tuntuu, että Pop on mennyttä. Otetaan sulta tämä happinaamari pois, niin... Saanko mä sen irti? Tule irti vaan. Pääset helpommalla kun... Hei! Jos muutetaankin tämä... Pora. Ei. Joku kunnon työväline äkkiä. Mitä täällä toisella puolella on? Annetaan Popille armon ruisko. No niin, nyt on hyvä ote tästä. Ei, mä en onnistunut siinä. Ei vahda mitään. Apua. Otetaan tuo skapeli tuosta. Ei. Ei me oteta sitä siitä. Apua. Musta tuntuu, että mä pärjäsin paremmin maanviljelijänä. Ei. Vasara. Ei. Skapeli. No vaikka tommonen. Heitetään sillä Popia, jos siltä menee. Ei. Mä yritin tappaa Popia sillä. Vähetään sen niskat pois paikoltaan, niin ehkä se kuolee sillä. Ei sekään auta. No, kohta Popin taru on kuitenkin lopussa. Näemme, kuinka tuo sydän lakkaa sykkimästä. Mikä toi alha, tässä mun peukalon kohdalla oleva toi harmaa juttu. Ei harmaa kuin ruskea. Koska tuolla on se sydän, tossa on keuhkot. Ja kaikki. Ehkä aivokirurgia olisikin enemmän mun alaa. Pystyyköhän tässä semmoista tekemään? Otetaan tosta vielä tommonen ja isketään siellä täysiä tonne. Kyllä. No niin. Toivottavasti mikään lääkäri, neuvosto tai vastaava ei saa selville, mitä mä tein Popille. Hyvästi, Pop. No ei. Ei suju ollenkaan. Ai Popilla on niin kuin monta... Okei, täällä voi tehdä aivojen siirron. Popille pitää tehdä kaikki. Mikä ihme Popia vaivaa, kun kaikki pitää tehdä sillä? Kokeillaan uudelleen. Jos me nyt tällä kertaa onnistuttais. Musta tuntuu paremmalta, Pop on taas hengissä. Otetaan tää riepu pois tästä. Ja mikä työväline oli paras? Tuo oli kyllä melkein tehokkain tämä, mutta siitä tuli paljon eniten verenhukkaakin. Joten sahaamaan me ruvetaan. Jos me saadaan saha tästä joskus kiinni irti. Ei, ei, ei. Nyt ei mene hyvin. Okei, saha on menetetty tapaus. Kyllä me muutetaan mielipidettä ja tartutaan tästä uudelleen kiinni. Haetaan oikea kulma. Ja nyt sahataan kunnolla nämä luut pois. No niin, irtoatkos luu? Ei, ei. Apua. Ei. Ei, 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 no! Pystynkö mä saamaan sitä mitenkään tuolta? Pystyn, jes! Pop on ehkä sittenkin pelastettu. Noin,
Mä tarvin tähän jonkun napin, joka nostaa kättä. Ei vaan niin, että se, että ei tee mitään, nostaa kättä. Vaihdetaan vähän meidän työskentelykulmaa. Muki pois edestä. Tosta jos me saatais se kiinni. Niin, ja sitten haetaan taas parempi. Noin. Nyt menee hyvin. Kyllä, Pop. Sä pelastut vielä. Kyllä me saadaan sut pelastettua, aivan varmasti. Sulla ja sun lapsilla ja sun vaimolla tulee olemaan vielä hyvä elämä. Sä saat uuden sydämen ja uudet, mitä se oli, en muista mitä, ja uudet aivot. Sä et enää ole sitten entisesi, mutta kyllä sä pelastut joka tapauksessa. Miksei tämä yksi luu? Pop! Noin. Apua! Ei! Oi. Nyt menee taas perseelleen. Antaa sahan mennä tuonne jonnekin alaviistoon. Ei välitetä siitä. Otetaan äkkiä joku työkalu. Me saatiin joku kello hajosi jälleen. Miksi minä en tartu oikealla sormella? Olisi ehkä pitänyt leikata noita, vetää noita luita hemmettiin tuosta. Kyllä, niin me tehdään. Päästään tuohon. Luu, tartu hemmettiin siitä. Ethän sinä niitä tarvitse enää, koska olet kohta jälleen kuollut. Oi ei. Noin, jos me nyt ottais kapelli. No, noin. Haetaan oikea työskentelykulma. Musta tuntuu, että tuo putki pitää leikata. Siinä aiemmassa versiossa nuo keuhkot oli ihan irtonaiset, niin mua nyt hämää suuresti. Ehkä tuota ei pidäkään leikata. Jotain se pitää poistaa tuolta. Joo, kyllä. Nyt sujuu. Mikä me nyt saadaan irti? Se on varmaan tuo pinkki, mutta mitä me saadaan keuhko? Tuo vasen keuhko ei hengitä enää. Ei, Pop! Pop! Mä kerron sun lapsille, että sä rakastat niitä. Ei. Keuhko irti. Kyllä. Tule irti. Otetaan. Ei. Mä epäonnistuin taas. Ei musta taida olla lääkäriksi. Pitää varmaan palata takaisin Minecraftin pariin. Yes. Moi.